Eli ratkaistaan tämä toisasteen yhteyden ratkaisukaavalla. Pitää vaan määrittää, että mikä on A, sitten B ja C. Ja A on tämä x toisen kerroin, eli tässä tapauksessa on 1, eli A on 1. Tämä B, se on x kerroin, ja täytyy muistaa ottaa tuo etumerkki mukaan, eli se on tämä -4. Ja sitten vakiotermi etumerkkeineen, se on plussa, niin se ei sinänsä on 3. Nyt tässä on, aina erotellaan nämä x toisen ja x kertoimet ja sitten tämä vakiotermi. Sen jälkeen kirjoitetaan ylös, että mikä on ratkaisukaava, että x on -d, sitten tulee tämä plus miinus 4 juuri, d toiseen. No niin, jatketaan. Eli nyt kun on kirjoitettu se ratkaisukaava tänne, niin sitten aletaan kirjoittamaan, että kun täällä on aina -b, niin sinne laittaa miinus, ja sen jälkeen laittaa se b etumerkkeineen, sieltä tulee -4, sitten tulee plus miinus, sitten tulee 4 juuri, tulee d toiseen, ja koska se b korotetaan toiseen, niin sitten tulee positiivinen, mutta mä laitan nyt vielä kuitenkin, että -4, potenssiin 2, -4 kertaa a, joka on 1, kertaa c, joka on tässä tapauksessa 3. Ja sitten viivan alle tulee 2 kertaa a, eli 2 kertaa 1. Sen jälkeen aletaan sieventää tämä juurilauseke. No nyt kun on sievennetty, tämä juurilauseke on sievennetty, niin juuren sisälle on jäänyt 4. Ja sitten 4 juuri 4 on 2. Ja nyt kun saadaan 4 plus miinus 2 jaettuna 2, ja tämän jälkeen sitten vaan erotellaan asioita, että x on, otetaan vaikka se plusmerkki, tämä plusmerkki ensiksi käyttöön, 4 plus 2 jaettuna 2 on siis 6 jaettuna 2 on 3. Saatiin 1 juuri, tai sitten x on 4 miinus 2 jaettuna 2, eli tulee 2 jaettuna 2 on 1. Ja sitten annetaan vastaus vielä. Vastaus x on 3 tai x on 1. Näin. Otetaan tämä 187b. Niin toisasteen yhtälö pitää aina saattaa sellaiseen muotoon, että kaikki on tällä vasemmalla puolella ja siellä on x toiseen, sen kerroin, x, sen kerroin ja vakiotermi. Ja sen jälkeen katsotaan, että kirjoitetaan taas mikä on se a. Tässä tapauksessa a on tämä 3. Sitten katsotaan b, se on x kerroin, eli tässä tapauksessa 2. Sitten vakio on täällä plus 1, eli vakio c on plus 1. No. Ja sitten sijoitetaan ratkaisukaavaa. Tässä vain nimittäin tulee sellainen mielenkiintoinen tilanne. X on -b plus miinus 4 juuri b toiseen, -4 ac. No, ja sitten tämän tulee 2a. No tässä me ollaan tehty sijoitukset ja lasketaan, niin nyt tässä käy niin, että tänne 4 juuren sisään tulee negatiivinen luku. Sitähän ei voida laskea näille reaaliluvuille. Niin silloin me todetaan, että ei juuria. Eli tällä toisasteen yhtälöllä ei ole yhtä ainuttakaan ratkaisua. Ja jos me tutkitaan tämän toisen asteen polynomifunktion kuvaajaa, niin me nähdään, koska x toisen kerroin on positiivinen, niin se kuvaaja täytyy olla ylöspäin aukea parabeli. Ja koska se ei ota kiinni missään kohtaa x-akselia, eikä se leikkaa sitä, tai siis sillä ei ole ainuttakaan juurta. Jos muuten kävisi niin, että tänne 4 juuri sisälle tulisi 0, jos tänne tulisi 0, niinkin voi käydä, niin silloin se tarkoittaa, että me saadaan vain yksi ratkaisu. Ja siinä tapauksessa niin tämä parabeli ottaisi yhdessä kohtaa kiinni tähän x-akseliin. Ja siis silloin kun täällä on positiivinen luku, niin silloin se parabeli leikkaa x-akselin, eli tämä 4 juuren lausekkeen sisällä oleva
luku, että jos se on positiivinen, niin olisi 2 juurta, jos se ottaa yhdessä kohtaa kiinni, on vain 1 juuri, ja nyt kun se on täällä yläpuolella, niin ei yhtään juuri.